Moi, mä oon Aava ja nyt mä pelaisin vähän tämmöstä uutta peliä nimeltään Feed and Grow. Eli tässä pelataan kalalla ja no joo. Me aloitetaan täältä. Ja no mä olen pelannut tätä peliä tässä nyt lähiaikoina, mutta en ole kuvannut siitä vielä videoa, koska en ole. Tai no, niin. Joten no, kuvaan nyt videon, eli siis mä oon kerännyt kolikoita tänne 910. Eli siis täällä on piraa ja en tiedä näiden joidenkin kalojen nimiä, mutta sitten no tässä on joku Stykonosaurus. Tämä on söpöeläin. Täällä on hengitys, tai no kaikilla kaloilla on, mutta niin kuin et se mitä käy välillä pinnalla. Tässä on tämmönen joku hai. Tässä en edes tiedä miltä tää näyttää jotain oudolta. Tää on aika rumaa. No en tiedä tästä, mutta tai no mä oon kokeillut tätä kalaa ja no se puri aika hitaasti ja no tätäkään mä en rupee nyt ottamaan, koska no mä kerron kohta. Mutta sitten meillä olisi nyt tässä videossa me aiottaisiin niin mä vähän ehkä nyt esittelen näitä, että sit seuraavassa videossa mä ehkä jo niin kuin alan niin kuin ihan pelaamaan. Ja ensi videossa, mikä tulee tästä, niin me syödään tää Megalodon. Että joo. Eli nyt mä vähän vaan niin kuin esittelen tätä peliä ja joo. Nostetaan tämä kala. Tämä on söpökala. Ja joo. Eli siis tässä pitää syödä. Ja no. Joo. Tässä pitää siis syödä ja kun syö niin saa rahaa. En nyt kovin hyvin osaa selittää, mutta täällä on semmosia isoja jättimäisiä kaloja ja sit niitä voi syödä. Esimerkiksi on toi Megalodon. Niin katsotaan sit, jos se tulee vastaan tässä, niin sit vois sitä niin en tiedä nyt onko se, ei se oo tossa, mutta siinä on yksi niistä isoimmista kaloista, että se on jos näette niin tossa. Ja no sen nyt saattaa kyllä syödä, mutta mennään tästä nopeasti sen yläpuolelta, niin se ei ehkä kerkeä niin meidän perään. Mutta musta nyt vähän tuntuu siltä, että se niinku tuli meidän perään, kun niinku kuuluu tämmönen musiikki, mutta on kyllä kuulunut aika koko ajan. Ja no, tässä ei kyllä nyt hyvin käy. Eli siis muut kalat koittaa syödä sua ja joo, mutta hyi nyt se rumakala tuli syömään tohon. Mutta joo, tämä siis on tämmönen peli ja no, joo.
tää on nyt vähän tämmönen peli, että sit ensi videossa niin pelataan tätä vähän sillain enemmän, mutta voimme tässäkin nyt niin koittaa nyt jotain värkkää. Mä mietin tässä vähän, että olisiko se tyhmää, niin kun on näin paljon 810 rahaa, niin olisiko se tyhmää niin kuin mennä Piraajalla. Mut sinällä Piraajalla vois vähän niin kuin esitellä tätä paljon paremmin. Mut kyllä se varmaan niin jos me vaihdetaan mappia, niin odottakaa hetki. Okei, no mä nyt päätin, että me pelataan tämmöisellä siinä samassa meressä, mutta me pelataan vain ravuilla. Elikkä no tämä on ilmainen rapu, tämmönen sininen. Sitten on tämmönen punainen rapu, sekin on ilmainen. Hyi tai joku hyi, minkä näköinen. Yäk. Tääkin on ilmainen. No musta tuntuu, että tää maksaa. Mun pitää olla punaisella ravulla. Saada 10 level. Että mä saan auki tän. Ja no, tää on 15 kolikkoa ja ei näytä kovinkaan näyttää aika kamalaa.